Hei! Tervetuloa seuraamaan videota siitä, kuinka tiedosto palautetaan OneNote-palveluun. Aivan ensimmäiseksi sinun tulee hakea se tiedosto, jonka aiot palauttaa, ja mennä tähän selaimessa muokkaustilaan. Sen jälkeen valitset tiedosto vasemmalta, Word Online-tekstin alta, tallennan nimellä ja lataa kopio. Sitten sinun tulee valita, että tästä linkki. Jotkut koneet antavat tänne alas nyt sellaisen valintaruudun, josta tulee valita tallenna. Nyt olet valmis Word Onlineissa, joten siirry OneNoteen. Mene siihen kansioon, johon tiedosto pitää palauttaa, ja luo uusi sivu täältä ylhäältä. Anna sivulle otsikko ohjeiden mukainen, ja klikkaa otsikon alta. Otsikkoon itseensä ei voi palauttaa minkäänlaisia tiedostoja, joten sinun tulee klikata sen alta tai painaa Enteriä. Sen jälkeen valitse lisää tästä OneNote Online-tekstin alta tiedoston tuloste ja sen jälkeen etsi se tiedosto. Valitse lisää ja odota, että tiedosto latautuu sivulle. Tässä voi mennä pieni hetki riippuen tiedoston koosta. Tarkista, että kaikki sivut ovat tulostuneet. Tässä välissä kuuluu olla tällainen pieni aukko, koska tämähän on siis käytännössä 2 paperia putkeen ja siihen tulee se pieni ekstra tyhjä tila. Jos kaikki sivut näkyvät, olet palauttanut työn onnistuneesti.